Parahin kollega puheenjohtaja Logimar Einarsson, hyvät islantilaiset puoluetoverit. Minulla on ilo tervehtiä teitä, kun osallistutte etäpuoluekokoukseen. Haluan myös kiittää sinua, Logi, että tervehdit meitä videolla SDPn elokuun puoluekokouksessa Tampereella. Elämme tällä hetkellä vaativia aikoja niin Islannissa, Suomessa, Euroopassa kuin globaalisti. Koronapandemia on vaikuttanut meidän kaikkien arkeen. Se on muovannut työelämää ja yritysten toimintaympäristöä, haastanut totutut toimintatavat ja luonut monella tavalla epävarmuutta tulevaan. Ihmiset odottavat nyt meiltä sosiaalidemokraateilta määrätietoisia ja rohkeita ratkaisuja, joilla estämme viruksen leviämisen ja turvaamme terveydenhuollon kantokyvyn. Samalla kun teemme määrätietoisia toimia koronaviruksen leviämisen estämiseksi, meidän on vietävä eteenpäin monia välttämättömiä tulevaisuusuudistuksia. Meidän on rakennettava sosiaalisesti, ekologisesti ja taloudellisesti kestävää yhteiskuntaa. Se tarkoittaa panostuksia ihmisten osaamiseen, työllisyyteen, hyvinvointiin ja turvallisuuteen. Meidän on myös kannettava yhteinen vastuumme ilmastosta ja ympäristöstä. Toivon teille menestystä puoluekokoukseen. Kokouksessanne luotte menestyksen polun myös ensi vuoden syksyn parlamenttivaaleihin. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue haluaa ilmaista teille kaiken tukensa. Yhdessä teemme työtä kansalaistemme parhaaksi. Oikein hyvää puoluekokousta.